extruden vastakohta, eli inner extrude, käytetään silloin, kun halutaan pursottaa sisäänpäin. Menemme taas Edit Modeen, valitsen pinnan, valitsen yhden pinnan tästä ja I-näppäimellä voin pursottaa sisäänpäin. Jos kirjoitan arvoksi .1, tarkoittaa se 10 osan tämän leveydestä ja Enterillä varmistan. Extrudilla voin tehdä tähän vielä lisää pinnon, eli jos tässä painan E:tä ja 0, tähän tuli pinta ja sitä voin sitten siirtää sisäänpäin. Ja tällä tavalla sain näppärästi pienen laatikon.